No niin, nyt lähti pyörimään. No niin, nyt kun saunavihto tehdään, tärkein asia on hankkia tommonen kasa oksia. Ja hyvin valikoituja oksia, siihen ei kelpaa ihan mikä vaan, se pitää olla rauduskoivusta ja mahdollisimman iso oksasta. No niin. Seuraavaksi minä teen aina siteen, millä se vihta sidotaan. Meidän saunaa esimerkiksi ei saa viedä semmoista vihtaa, joka on sidottu nippusiteellä tai rautalangalla köytästi. Että se on vihtaa häpäisy semmoinen. Otetaan näin vaan ja aletaan kierretään. Tämä lapinkoivu on siitä erinomainen. Tämä on kauhea sitkeä. Se kestää kiertää. Ei mene helposti poikki. Jos tämä oksa olisi etelänkoivusta, niin tämä olisi jo ajat sitten mennyt poikki. Näin. Ja näin. Ja sitten seuraavaksi otetaan ja ladotaan nämä oksat. Näin. Tästä alhaalta alaosista aina raapastaan pois noita oksia sen takia, että siihen jää mukava kädenpitopaikka. Tässäkin on vallan mainio oksa. Tämä on hyvin tuuhea ja iso lehtinen. Tekemään sitomaan sen. Se pitää nyt kerätä äkkiä sitomaan. Tehdään tästä tämmönen pikavauhdilla, kun on tämä muistikortti. Paljonko vielä aikaa? 2 minuuttia 35 sekuntia. Tästä tehdään samalla vihdan sitomisen Suomen ennätys. Ei ainakin Lapin ennätys. Ei täällä päin taida kovia herästä saunavihtoja käyttää. Eipä ne taida viittiä tehdä. No niin. No niin. Tästä nyt tulee semmoinen pienenlainen, mutta se johtuu ihan tästä aikapulasta. Tekniset ongelmat. Otetaan lippu näin käteen. Tosta pistetään puolesta välistä läpi. Ja näin. Ja sitten kieputetaan tätä sidettä, että se tulee kierteelle. Se kestää paremmin ja kiristyy tältä puolen läpi näin. Tältä latvan puolella. Ja sitten kun kiristysvaiheessa täytyy pyöräyttää, muuten se ei kiristy. Taas kieputetaan ja tuosta noin kainaloalitte ja latvan puolelta läpi ja ei se käy. Äänitehosteet on tärkeät. Siitä niin. Ja sitten pistetään toinen vihko tosta noin. Saadaan ne parittain nippuun. Tuolta noin. Ja nyt puukon kanssa viimeistellään. Näin. No niin. Nyt siinä on pari valmiina.
Hieno homma. Sitten vähän vielä mestari hymyä tänne kameraan päin. Annista. Noi. Ehkäpä tässä kaljahuidat olisi antaa. Ehkäpä.